Tällaisena ihmisenä vaan, joka saa kulkea päänuokuksissa niin, että kukaan häntä ei kohtaa. Äiti Teresa, joka Nobelin rauhanpalkinnolla palkittiin joitakin vuosia sitten, sanoi, että ihmisen kärsimyksistä syvin on olla hylättynä. Hän sanoi myös niin, että kalkutan kaduilla, jos hän kohtaa kärsiviä ihmisiä. Heitä on vähemmän mitä länsimaissa. Täällä Turun kaduilla ja länsimaiden kaduilla on kohdattavissa suurempi määrä hylättyjä ihmisiä, mitä Kalkutassa. Ja syrjintä pohjimmiltaan on ihmisen hylkäämistä. Ja tämä hylkääminen, että ihminen joutuu elämään vailla toisten arvonantoa, vailla sitä, että ihminen tulee kohdatuksi todellisena ihmisenä ja saa ystävyyttä ja myötätuntoa osakseen, on ihmisen kärsimyksistä syvintä. Mielenterveyskuntoutujat kuntoutuakseen välttämättä tarvitsisi sen oman sosiaalisen vuorovaikutuskenttänsä tukea. Ja juuri tämän tämä mielenterveyskuntoutujan leima häneltä epää ja se vaarantuu. Ja senpä takia on niin tänä päivänä, että ihminen, joka sairastuu vakavasti psyykkisiin oireisiin, niin hänen kuntoutumisessa on todella vaikea prosessi juuri tämän sosiaalisen tuen puutteen takia, koska se on hänen kuntoutumisen kannaltaan olisi aivan välttämätön asia. Siksi mä olen tässä puhumassa mielenterveyskuntoutujien puolesta, jotta he saisivat, että he tulisivat kohdatuiksi aitoina, tasavertaisina, täysivaltaisina ihmisinä tässä yhteiskunnassa. Se heitä on riistetty ja siksi tänään on hienoa, että me voidaan olla tässä mielenosoituksessa syrjinnästä vapaan Turun puolesta. Ja mä haluan nähdä unelmana, se on suuri unelma, että mielenterveyskuntoutujia ei enää tässä maassa syrjittäisi eikä Turussa, eikä missään. Mutta tietysti, koska haaste on valta, mä haastan teidät jokaisen toimimaan tämän unelman puolesta. Kiitos teille.